Ihan mieletöntä. Ylhäälle päin. Yes! Järvi Suomi! Lake Finland! Nähdään mitä tapahtuu tänään, kuinka pitkälle lennetään. Siinä on hauska naamankuva. Järvet ja saaret keskellä. No niin, saapa nähdä tuleeko räpsy. Ei oo enää korkeutta kovin mahdottomasti. Eli se 100. Siinä olisi pilvijono jumalista varmaan 100 kilometriä melkein tuonne päin, mutta... No niin, päästiin sittenkin taas tähän pilvijonoon kiinni. Siinä on se paikka, missä äsken kärvistelin. Siellä on tulevaisuus. Saa nyt nähdä kuinka pitkästi. Pojille terveisiä sinne Ylonikisoihin, niin voi tulla pitkä reissu, mutta minä oon kyllä se ansainnut. Oon jo voittanut itteni. No ei tässä nyt vielä saanut tällä hetkellä mittarissa. Jep. No joo, nyt taitaa tulla repsy. Kello näyttää jo lähempänä kuutta ja rässättää sun pilvet. Näin komia laskupaikka olisi tiedossa. En tiedä mikä tämä paikka on, mutta ehkä se pakkaselin. Joo, seikkailu. Seikkailua. Tämmönen mesta. Laskuun tullaan melko varmaan. Jes, tähän oli kyllä mahtava tulla lasku. Elimappia. Ai ja lennon jälkeen. Nam. Oikein herkku hunkki. Näin mahtavassa mestassa. Janne tulee hakemaan. Olipa hyvä päivä. 70 kilsaa plus